Heipä hei ja hyvää iltaa, luppaa korva. Ei, tämä ei ole nolla luppaa korva, tämä on Explain 11 ja Explain 11 Public Beta 12. Tämä siis simulaattori, jota mä olen itse asiassa live-striimannut joskus aikaisemminkin, mutta siinä oli käynyt vähän sillä tavalla, että koska tämä on vielä beta-asteessa ja muutenkin upouusi ja kohtuullisen vaativa simulaattori tietokonejärjestelmille, niin siinä sitten kävi niin, että eihän minun koneessa oikein ollutkaan sitten sitä pyörittämään. Tai oli siis tarpeeksi nakkeja pyörittämään sitä, mutta ei sitten enää sen jälkeen ollut tarpeeksi nakkeja pyörittämään striimiä, joten sen takia nyt sitten asianmukainen Explain 11 video myös tämä, kun on ennalta äänitetty tai kuvattu tai mitä tahansa, niin sen puolesta teidän ei tarvitse edes katsoa, niin kuin ei koskaan, mutta ei tarvitse myöskään kokea mitään tylsiä osia lennosta, koska ne minä editoin pois. Koska tämä on julkinen beta, niin simulaattoria vielä kehitetään aika paljon. Ja itse asiassa sen takia kaikki kolmannen osapuolen nämä lentokoneet on hajonneet. Ei ihan kaikki, mutta melkein kaikki. Ja osa itse asiassa näistä, jotka tulee mukana. Joten tänään lennämme American Airlines-lennon kehitetyllä, tai siis paljon parannetulla versiolla simulaattorin mukana tulevasta 737 737 mallinnuksesta. Siinä on erityisesti lentotietokonetta on paranneltu, mutta myöskin muita järjestelmiä on laitettu. Explain 11 on graafisesti aika edistynyt, mutta yksi mitä ne ei ole vielä, vaikka niillä on dynaaminen valaistusjärjestelmä ja se itse asiassa käsittääkseni muissa simulaattoreissa sitä ei pahemmin ole, niin niiden ehkä pitää tätä näiden varjojen, valon ja varjon reunojen sulavuutta hieman sulavoittaa, sanotaan vaikka näin. Ja siellä ajoi autoja kaikkea ja wow yeah. Mutta tänään olemme, kuten kaikki varmasti tunnistikin, kun katsomme tuonne päin, olemme San Franciscossa, jonne itse asiassa Los Angelesissa, jonne lennettiin edellisellä videolla, joka siis ei sitten toiminut kauhean hyvin. Ja tänään, koska olen pelannut viime aikoina paljon pokeria, lennämme Las Vegasiin, menisin sanoa Los Angelesiin, mutta siellä me ollaan. Las Vegasiin, ja se on hyvin lyhyt lento, joten konfauksetkin jää pieneksi. Kaikesta konfauksesta tietysti ei suorastaan voi fuskata, niin kuin esimerkiksi kone tarvitsee virtaa. Joka tapauksessa varavirtakin on hyvä kytkeä päälle, ja sitä kautta myös itse akku, eli sähköjärjestelmä. Mä en ole ihan varma, onko tässä konfattu IRS-toimintoa, mutta viimeksi kun mä tein tän, niin se sanoi, että se halusi, että mä alainasin ne, joten ehkäpä se sitten vaatii sitä. En ole ihan varma. Mä en lukenut tästä mitään dokkareita, koska mä olen lentänyt niin huomattavan paljon edistyksekkäämpiäkin 737-mallinnuksia, että mä luulisin, että tää onnistuu aika entisestään. Mutta nyt muuten huomaan, että tää on muistanut, kun tää on itse asiassa toinen kerta, kun mä yritän tätä videota tehdä, niin muistankin, että tässähän on
ne arvot, jotka mä silloin viimeksi jätin Flight Director päälle. Ja viimeksi muuten, miksi te ette nähnyt mitään siitä videosta, oli se, että tota, mä mä lähdin liikkeelle ja sitten tuli parvi lintuja ja molemmat moottorit meni ja sitten rysähdin maahan. Siinä ei oikein ollut mitään tehtävissä. Realismia, mutta vähän kiusallista. Laitetaan meidän payroll-diction mode kuntoon. Ne tapahtuu täältä. Weight balance and fuel. Nämä mä laskin viimeksi, joten siirrytään suoraan siihen, kun se on konfattu. Meillä on täys lasti matkustajia ja meillä oli vielä vähän rahtia sen päälle, joten lähdetään aika painavina ja polttoainetta on tunniksi ja 28 minuutiksi lentoaikaa, joskin mä nostan sitä vähän, koska omat lentotaitoni tietäen, jos täytyy tehdä vähän ylimääräisiä liikkeitä tai pyörähdyksiä, niin se on ihan hyvä, että niitä voi tehdä. Joten meidän total fuel weight on 13/15. Se antaa meille 15 minuuttia lisää lentoaikaa ja se voi olla minulle ihan tarpeellista. Apply changes. Noin. Ding dong, sanoo kone, joka tarkoittaa mitä tässä tapauksessa. IRS motion. Okei, eli siis IRS on konfattu. Meille onks meillä parkkijarru päällä, että saadaan jaa. Minkäs takia mun näkymänapit ei enää toimi. Mut joo, IRS:t lainaa. Nyt näin taas toimi. Noin. Viiveellä, mutta kuitenkin. Ja tosiaan, tää lentotietokone on hybridi tämän simulaattorin mukana tulevaa oletuslentotietokone, että kyllä tässä tulee mukana oletuslentotietokone, mikä ei FS10 ei tule kuuloonkaan. Ja noin on konfattu meidän navigaatio. Ja sanotaan myöskin, että lähdetään koolaksissa. Tämä antaa kaikenlaisia lisäominaisuuksia tähän. Täällä toimii muun muassa Climb, Cruise, ADES ei näköjään toimi. Se menee tähän oletus. Menunappi toimii, Legs ei toimi. Depar on kans oletus. Hold Prog. Okei, okay. Mut osa näistä toimii sitten tota. Osa näistä toimii. Tää on se oletus ja tossa on se tämän muokatun version. Ja meidän täytyy tehdä toi itse lentosuunnitelma, meidän täytyy tehdä tällä, mutta se on helppoa, koska meillä on tosi lyhyt matka. Niin mennään kolaksista kolassiin, ja nehän on aakkosissakin niin lähellä, että pakkohan niiden olla lähellä. Se ei toimi niin. Tuomme lentonumero, execute, ja tota, se, mikä tässä on hauskaa, on se, että meillä on niin lyhyt matka, että kun me otetaan meidän lähtötapa, mikä on, hetkinen tarkistetaan taas vielä, on muistaakseni Gabre 9, no active runway, me ollaan 7 leftiltä, lähdetään Gabre 9, trans on Doug, execute, here. Ja sitten niin sit me ollaankin, kun me ollaan lähdetty liikkeelle, niin me tullaankin suoraan jo sitten tälle meidän arrival reitille, eli meidän ei tarvi ohjelmoida mitään, koska meidän stars on Kepek, Doug ja RNAV 19L ja Suvi, eli se semmonen Suvi, eli semmoinen miedossa lämmössä kypsytetty vakuumipakkauksessa oleva lihanpala.
Ja noin. Ja sitten meidän flight plan pitäisi olla, legs on tuolla. Meillä on discontinuity, meillä ei pitäisi olla discontinuityä, mutta muistaakseni tämä teki viimekskin sen, että tota, meillä on Gabrafogex, se on oikein, Doug on oikein, miksiköhän se antaa discontinuityn, koska tota, me oikeesti ollaan menossa Fogexista Dougiin. Joo, invalid delete, ite oot invalid delete. Delete. Ei. Discontinuity. Delete. Invalid mode. Ei, cancel mode, invalid delete. Clear. Clear, mites jos tonne puolelle? Ei. Cancel mode. Jostain syystä se antaa meille discontinuityn. Ja toinen mitä se tekee on se, että se laittaa meidät ensin vektoreille ja sit vasta ottaa ekan ton kiinni, mikä on vähän outoa, siis ekan meidän reittipisteen. Ja se on vähän outoa, mutta viimeksi totesin, että ei anneta sen häiritä, vaan sitten mä menen täältä tarvittaessa Direct Intercept-moodiin ja isken, että hei, me halutaan mennä Gabreen. Noin. Ja nyt meillä pitäisi, jos mä execute, niin nyt meillä on suora reitti. Niin me voidaan sitten siinä vaiheessa, kun me mennään, ollaan ohitettu Fogex, ja tää sanoo, että ei ole mitään, niin me voidaan ottaa, että mennään suoraan Dougiin, koska se meidän lentosuunnitelma muutenkin on pieniä tämmöisiä juttuja, mutta loppujen lopuksi aika helppoja ja selkeitä. Sitten kun vähän osaa näitä systeemejä konfataan meidän judeemit, mä laitoinkin fuel pumpsit päälle, meillä on virtaa, jota laitetaan vaikka anti-collision päälle, että kaikki tietää, että täällä on sähköä, me ollaan vaarallisia, joo, damper on hyvä olla päällä, alternate-modeja ei tarvita. Laitoin generaattorit päälle, ground power on päällä. Noista näkee vaan, että toimiks ne, että esimerkiksi voidaan katsoa, että APU-gen, onko siellä lukuja. Hetkinen, siellä ei ole lukuja, siellä pitäisi, ei kun ei olekaan, kun meillä ei ole APU-ta päällä tietenkään. Valot on ihan jees, equipment, cooling, supply, exhaust, emergency lights, ne on armed, sitten ei saa polttaa, eikä saa käyttää turvavöitä, tai jotain sinne päin. Sitten probe heatit on yleensä aina päällä, window heatteja ei tarvita, niin kuin ei tarvita anti-iceakaan. Mun käsittääkseni täällä on ihan hyvä ja kaunis ilma, katsotaas. Sitten kollaksin tiedot, niin näkeekö täällä säätä, ei täällä, mutta ei kun näkee sky clear, visibility more than 10, ei kerro lämpötilaa, no, mutta kuitenkin meidän altimeter on 3012, pidetään se mielessä. Lavatory on tyhjä, hyvä. Sitten nämä hydraulikkopumput, mä nyt laitan ne kaikki päälle. Kun on tottunut lentää busseja, siis airbusseja, niin näiden moottorien käynnistys on jotenkin kauhean hankala, kun nämä paineistusjärjestelmän täytyy olla konfattu juuri oikein, että se suostuu pyörittämään niitä turbiineja ja sitten päästään liikkeelle. Kun sitä Airbusissa se on vähän silleen, että haluatko käynnistää moottorit, paina nappia, joo, mä haluan, moottorit on käynnissä. Ja muutenkin näitähän täytyy lentää enemmän kuin Airbusseja, kun tuota, jostain syystä jengi ei. Tai näin, vaan nyt ei ole niin automatisoituja vielä nykypäivänäkään. Mikä on tietysti makuasia, tykkääkö siitä vai ei. Sitten laitetaan, mitäs mä sanoin, 3012.
1,2 on meidän ilmanpaine. Ja sen mukaan me ollaan miinus 4 jalkaa maan sisässä. Se on fine. Laitetaan aluksi heading select moodi päälle. 70 on meidän kiitoradan kurssi. Niin painellaan sitä hetken aikaa. Me nostetaan suoraan meidän lentokorkeuteen, koska ei ole lennonjohtoa. Voidaan katsoa meidän lähtöparametreja. Otetaan flaps 5. En ei sano mitään. No katsotaan siellä. Perf. Niin joo. Ton mä saan onneksi automaattisesti. Center of gravity on 8. Noin. 8. Reservejä sovitaan, että on 1. Meidän cost index on 30, joka on aika alhainen, eli mennään aika haipakkaa. Ja meidän cruise altitude on flight level 290, joskin me ei varmaan kyllä hitä välttämättä edes nousee niin korkealle, ennen kuin täytyy ruveta tulemaan alaspäin, koska meillä tosiaan on aika lyhyt matka. Joo. Niin, ja sitten me voidaan katsoa, nyt kun toi on konfattu, niin me voidaan katsoa toi Iden take off. Ja sieltä tulee 42, 51. Ja ne on aika fine. Laitetaan tuonne, että 62 on meidän alkuperäinen nousukorkeus, joskin sitten nostetaan se nopeasti 250. 10 000 asti, jonka jälkeen voidaan nostaa se. Voidaan pistää niin sanotusti talla pohjaan. Radiot on päällä. Täällä ei ole pahemmin konfattavaa. No, laitetaan meidän... laitetaan meidän transponderi kondikseen. Ja... niin, sitten meillä on tämä ilmanpaineistusjuttu. Tämä varsinainen ilmanpaineistus on automaattinen, mutta että me saadaan moottorit käyntiin, niin ensinnäkin täytyy olla APU päällä, koska ilman APUta moottoret ei saa sitä voimaa, jonka ne tarvii käynnistymiseen. Noin, meillä on APU päällä, jolloin me laitetaan APU bleed päälle, jolloin me saadaan tonne. Sitten me laitetaan left pack ja right pack off ja isolation valve open. Joo. Noin. Meillä on noin molemmat. Resync fuel fan, niillä muistaakseni ei ole väliä, että laitetaan ne automaatille. Ja nyt meidän pitäisi olla konfattuja siihen, että kun mä laitan, että engine start left ja ground, niin täällä pitäisi ruveta nousemaan luvut, ja ne rupeaa nousemaan. Hei! Mäkin opin joskus jotain tonne, muuten merkkaan tonne kahden. Noin. Saadaan nää vielä optimoitua nämä. Nyt tossa oli trim on 7.86. Mä en usko, että mä saan ihan niin tarkasti sen tossa. Sovitaan, että se on suunnilleen tossa. Nyt kun se on, kun N2 on suunnilleen tossa, niin annetaan löpöä ja sehän starttaa. Tää on semmonen, että public betassa tosiaan aika monet koneet ei starttaa moottoreita, vaikka kuinka yrittäis. Ja sit kun tämä on stabiloitunut, tämä moottori, niin sitten siirrytään seuraavaan. Oho. Eli ignition right, ground, N2 lähtee nousemaan, ja sitten kun sen menee suunnilleen 25 yli, niin
Avataan kaasuhanat. Embraerissa tämä on semmoinen, että väännät yhtä vipua, jos lukee start ja sitten se starttaa. Noin. Meillä näyttäisi olevan kaksi hyvää moottoria, niin kuin sanotaan. Tai ainakin ihan kohta. Mulla on muuten uusi näyttökortti. Sen mä unohdin mainita. Siksi kaikki näyttää niin siko hyvältä. Ja mulla on, mä pystyn pitämään grafiikka-asetukset sellainen, että tuolki ajaa välillä autoja ja silti mä saan ihan tarpeeksi freimejä. Okei, sit me ollaan aika valmiina takseilemaan, mutta laitetaan APU pois päältä, koska nyt meillä on moottorit antamassa energiaa. Ground powerin voi laittaa pois päältä myös. Voidaan laittaa APU-generaattorit pois päältä. Ja niin sitten me voidaan siirtää packit automaatille. APU bleed pois, mutta engine bleedit päälle, jotta saadaan ilmanpainetta koneeseenkin. Se on huomattavan tärkeää, että ihmisillä on hengitysilmaa. Ja sitten pushback. Pushbackia äkkiä. Robotti nainen palvelee meitä tästä. Here we go. Eks meillä ollut parkkijarru päällä? Hey, I need your brakes off. Ah, oli tämä. Hyvä. Ja noin hienot on efektit, että kuuma ilma väreilee. Mutta palataan asiaan sitten, kun ollaan valmiina lähtöön, koska takseilu nyt ei ole keskimäärin kauhean mielenkiintoista. Näin olemme valmiina itse lähtöön. Laitetaan valoja päälle. Itse asiassa laitetaan kaikki valot päälle sen takia, ne on olemassa. Ja eipä sitten muuta kuin pistetään talla pohjaan. Viimeksi tosiaan, kun mä lähdin täältä, niin meihin törmäsi parvi lintuja. Niin mä unohdin muuten säätää. Pysähdytäänpä näin punaisen takeoff config valon. Se johtuu siitä, että mä en ollut säätänyt meidän flapseja. Tyylikästä. Mä en ole myöskään säätänyt meidän autobreikkiä. Tyylikästä. Nyt me ollaan valmiita lähtöön, eli kronometri päälle ja talopohjaan. Tällä kertaa mä tarkoitan sitä. Viettää ihan kauheasti oikealle tää kone. Käsittääkseni se on joku bugi-ominaisuus tossa X-planeissa tai tässä betassa. V1 rotate, positive rate, gear up. Sitten tehoja vähän olemas. Auto throttle päälle, speed mode päälle, niin meidän pitäisi pysyä automaattisesti oikealla nopeudella. Tää luulee, että mä oon laskeutumassa. Korjataanpa se, mennään ylemmäs. Pointti ei ole laskeutua, laitetaan autopilotti päälle. Aha. Oho. Okei, laitetaan autopilotti pois päältä, koska se oli sitä mieltä. Ihan nyt autothrottle meni go-around-moodiin.
Okei. No ja sitten meidän on pudota vauhdit liikaa. Jostain syystä tämä kone luuli, että me ollaan menossa laskeutumaan. Korjataan tämä käsitys, sillä me olemme menossa kyllä nousuun. Vertical speed, heading select. Ja näin. Ihan sika huono lähtö, mutta onpahan lähdetty. Ja nostetaan laippoja. Siis ylös asti. Ja sitten L-nav päälle pitäisi kääntää meidät reitille. Lisätään meidän vertical speedia, koska me selkeästi voidaan, vaikka onkin painava kone. Ja varmistetaan vielä, että tää menee, lähtee träkkäämään oikeata reittiä. Toteutuvan. Kunhan se suoristaa itsensä nyt, niin se suoristaa. Ja näin. Lähdemme pois klaksista ja kohti Las Vegasia. Tässä lähestytään jo meidän lentokorkeutta, koska me noustaan aika aggressiivista tahtia, itse asiassa aggressiivisuutta voisi nostaa nostamalla nopeutta, koska näin voidaan tehdä, mutta siis me ollaan nyt tulossa siihen Fogexiin, joka näyttää discontinuitya Dougiin, ja tajusin, että se saattaa olla sen takia, että meidän alkupiste molemmille lähtöreitille ja saapumisreitille on täsmälleen sama. Ja se saattaa olla, että se sekoittaa sen systeemin. Joten sen takia, kun tullaan oikein lähelle Fogexia, niin mä isken direct to Doug. Ja no itse asiassa kyllä taidetaan. Idea kai oli se, että Fogexissa ollaan flight level 290, joskin sitten me aloitetaan saman tien laskeutuminen silleen, että me ollaan missä 240, ja itse asiassa mä katson näitä meidän lähestymis- tai saapumiskarttoja, niin meidän täytyy jo olla, ruvetaan laskeutumaan aika pitkälti saman tien, joten kannattaako nyt nousta ja sitten taas laskeutua? Kannattaa. Okei, nyt me mentiin discontinuityin. Okei, joten otetaan clear ja direct to Doug. Wait. Okay. Direct, intercept, Doug. Exec. Ei. Mä olisin siis äsken tehdä sen niin hyvin. Mitä mä nyt en osaa? Direct intercept. Aha, no nyt mä tein jotain, eli cancel mod. Eli nyt vaan Doug. Direct intercept. Doug. Execute. Ei. Clear, clear. Direct to A. Clear Doug. Noin. Execute.
ja kone rupeaa kääntymään kohti Dougia. Ja sitten me pitääkin ruveta laskeutumaan. Me iskeydytään meidän suunnitellulle lentopinnalle. Ihan juurikin. Meidän nopeus tippuu noin ankarasti ehkä sen takia, kun me mentiin mattimoodiin. No nyt se rupesi. Ehkä me vaan noustiin liian nopeasti, se ei ole yhtään mahdotonta. Onneksi en huomata ennen kuin se olisi. Eli Doug on 45 mailin päässä. Täytyy laskeutua. Laskeudutaan suoraan 24, niin laskeudutaan nyt tolla ja katsotaan sitten lähempänä, että oliks ihan fiksu. Niinhän se yleensä menee, että ensin mennään ja sitten ihmetellään. Kattokaa, kun on hienoa ja maisemaa. Ne on oikeesti aika siistejä. Siis mä en oo tehnyt mitään grafiikkamodeja tähän sen takia, että tämä on beta. Ja kaikki modaukset, mitä tekee, niin ne tietysti voi mennä rikki tai sitten ne voi rikkoa tämän simulaattorin, joten minkä takia modailla. Kamerakontrolli Texplainissa on ensiarvoisen paljon hienommat kuin FS10 koskaan, mutta se nyt on tietysti, kun on aikamoisen paljon uudempi simulaattorikin, niin se on ihan ymmärrettävää. Tämä on oikeasti virtuaalinen ympäristö, jossa on mielellään, koska tätä kameraa voi manipuloida mihin suuntaan tahansa. Ja sit sinne voi ohjelmoida itse tällaisia presettejä, joita nyt olettekin nähnyt tossa. Mutta mä itse asiassa tulin jo etuajassa. Tulin tasolle 240, koska meidän tarvii olla siinä vasta Misenissä. Ja sitten meillä on hyvin aikaa Klarissa tulla tasolle flight levelille 130, eli 13 000. Ja mä tässä katson samalla, että miten meidän vauhtimme edelleen voidaan olla 290, joka todellista nopeutta on 472. Käännetään kohti Miseniä. Ja ruvetaan pikkuhiljaa valmistelemaan laskeutumista, mikä on tosiaan aika hilpeätä, koska ollaan lennetty kokonaista 14 minuuttia. Mutta joo, tää on herättänyt paljon intohimoja, tää X-Plane 11 beta-ohjelma, koska tää tosiaan on vielä aika kesken, ja tässä menee paljon rikki. Koska tämä on ihmisille avoimesti jo julkaistu, niin myös lisäosamyyjät on ruvenneet konfaamaan niiden lisäosia toimimaan tässä versiossa 11, mutta nyt esimerkiksi kävi tosiaan niin, että ne kaikki meni rikki. Ja se tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, että miten tulevaisuudessa onkin flight directory. Miten se on päällä? No. Että miten vastaisuudessa tässä toimitaan, että aikooko ne lisäosatekijät nyt päivittää tähän päivitykseen, koska siinä itse asiassa kävi niin, että siinä aikaisemmin oli bugi, jonka ympärille lisäosan tekijät oli kehittäneet sitten vaihtoehtoisia systeemejä. Ihan jees. Mutta nyt kun ne korjaa sen bugin, niin sen takia nyt ei toimi se Niin sen takia nyt monet niistä ei toimi. Ja se on sitten tietysti kuluttajalle aika hankala ja tilanne. Ja normaalistihan lähettäisi siitä, että jos on julkinen beta, eli semmoinen, joka on ihan kenelle tahansa,
tai kenen tahansa käytettävissä oleva simulaattori, niin ei ehkä enää pitäisi tapahtua, vaikka olisi kuinka beta, justiinsa tällaisten ongelmien takia. Joten sen takia tulee olla ihan mielenkiintoista katsoa, että mihin homma kehittyy tulevaisuudessa ja kuinka nopeasti me päästään pois betasta, koska luvattiin, että joulun tienoilla päästäisiin pois betasta ja olisi vakaa versio ja olisi kaikkea tällaista. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että on public beta versio 12 ja sydämit hajoilee vielä. Mä oon ottanut tosi rennosti, koska mä vaan on silleen, että no tehkää sitä mukaan kun teette. Mä lennän niitä koneita, jotka toimii niin kuin nyt tällä kertaa tätä. Ja sitten kun päivitetään ja muut jutut rupeaa toimimaan, niin sitten mä lennän taas niillä. Mä en ota sitä kauhean vakavasti, mutta tosi monet ihmiset ottaa sen ihan sika vakavasti. Ja ihmisillä on oikeus olla mun mielestä vähän kärttyisiä siitä, että heille on myyty täydellä hinnalla. Mäkin olen maksanut tästä simulaattorista ihan täyden hinnan, niin kyllä mä ymmärrän, että jotkut on vähän nihkeinä siinä, että hei, mä oon ostanut tämän täydellä hinnalla ja munko pitäisi olla osa jotain teknistä betaa vielä. Ja se tulee olla mielenkiintoista nähdä tulevaisuudessa, että miten se toimii. Mutta nyt me olemme menossa kohti Klaria ja 34 nautical mileia. Voidaan itse asiassa loiventaa meidän laskeutumista, koska meillä menee nyt kuitenkin 4 minsaa päästä sille korkeudelle, sinne. Ja meidän vasta siellä tarvii olla 13 tonnissa, joten hetkinen, ei me voida ihan noin paljon loiventaa. No, mennään näin. Ja sit pitää hidastaa 250. Se näkyy mun tässä tuloreittikartassakin. Klaro on 13 250. Mutta se on näppärää, että ne on myös ohjelmoitu hyvin pitkälti tänne. Mutta minä jatkan lähestymistä ja hailen tätä vuoren rinnettä, joka täällä on menossa ohi, koska minusta oletussimulaattori grafiikaksi nämä on aika hienot. Ja te pääsette mukaan sitten, kun seuraavaksi tapahtuu jotain jännää. Kattokaa nyt näitä maisemia, aika siistii. Ja täytyy sanoa, että niin kuin tosiaan jopa niin kuin vähän paranneluksi versioksi oletussimulaattorista, niin tämä on ihan käsittämätön kulkupeli. Joo, tässä ei ole kaikkia mahdollisia systeemejä mallinnettu, mutta niin kuin sekin, että tämä on niin kuin sen oletuslentotietokone ja sieltä tulee niin kuin kaikki navigaatiodatat näinkin tarkasti, noin vaan. Niin täytyy sanoa, että on aika kehittynyt simulaattori. Ja senkin takia mä en ole jaksanut niuhottaa, jos nyt vähän joskus on ollut jonkun beta-versioiden kanssa vaikeuksia ja tullut sitten vähän takapakkia joissakin yhteensopivuusasioissa tai jossakin, koska tämä on niin siisti silloin, kun tässä toimii nämä jutut, mitkä tässä toimii ja muuta. Ja sitten kun tässä on niin paljon modernimpi pohja tässä konepelin alla, niin tässä myöskin jotenkin tässä pystyy tapahtumaan niin paljon sellaisia asioita, joita FSX ei pysty. Preparedista en ole ihan varma, mä en ole käyttänyt sitä niin paljon, enkä mä aio hommata sitä, koska tästä lähtien kyllä FS10 on se, millä mä lennän mun edistyneimpiä mallinnuksia, koska lisäosakoneista edistyneimmät on edelleen FS10. Ja sitten tää on, kun mä haluan modernimman simulaation. Aha, sitten tullaan 11. 11 tuhanteen ja 2 minuuttia aikaa, joten riittää, että tullaan 1000. Nyt tapahtui joku pomppaus, kun se päivitti
noi päivitti noi säät, mutta kattokaa nyt, tuolla näkyy yksittäisiä puita. Aika räheetä ja sumukin näyttää aika uskottavalta. On se. Ja tosiaan samalla seurailen näkyjä meidän nopeuden on tarkoitus laskea kohteen 30. Ja tosiaan tää on RNAV lähestyminen. Eli tarkoitus tosiaan on, että seurataan tällaista ennalta määriteltyä reittiä lentokentälle. Noudatetaan sen reitin perusteella korkeuksia ja nopeuksia, sillä tavalla päästään sujuvasti kentälle. Ja, mutta ei ole ILS:ää, eli ei ole täysin automatisoitua laskeutumista. Mutta jollei siellä on näin sankka sumu myös ihan maan tasalla, niin sehän on meille ihan fine. Itse asiassa kuunnellaan Atissia vähän. MC Cameron International Information Charlie. 0-100 Zulu weather. Wind light and variable. Visibility more than 10. Sky clear. Temperature 9. Sky clear. Viewpoint -7. Altimeter 3008. Arriving and departing runway 01. Right. Mutta me ollaan tulossa. Advise on initial contact. You have Charlie. Me ollaan tulossa kuitenkin 07, koska mä en jaksa ohjelmoida sitä uudestaan. Mut joo, hetkinen, wind light and variable, joten ei sillä ole oikeasti edes mitään väliä. Joten joo. Robottinainen tiesi senkin lisäksi, että se muisti meidän pushbackin. Niin joo. Meillä tosiaan on tämmönen koukkaus. Hyvin pitkälti veikkaisin vuorien ja ihan vaan liikenteen takia. Meillä on täällä vielä yksi discontinuity, josta mä luulen, että sen takia siinä on toi lenkki. Tai sit se on meidän holding lenkki. Katsotaas nyt page. Se muuten saattaa olla meidän toi, joo, se on meidän hold-lenkki, joten ei, joo, se on, jos joudutaan jostain syystä menee ympäri ja tulee takaisin odotteluun. Ja siitä ei tarvitse välittää, mutta sitten täytyy olla vaan tuossa kohtaan, kun tullaan Prinoon, niin olla tarkkana, että nappaa suvien, koska jostain syystä kaikissa muissa lentotietokoneissa se toimii noin, että delete, discontinuity ja sitten se vaan yhdistää noin. Se ei toimi tässä. Sitten se ei toimi. Ei siinä mitään. Nämä muuten, koska nämä waypointien nimet antaa yleensä se paikallinen valvomo, niin näissä on usein ihan tarkoituksella jotain hauskaa tai viittauksia johonkin paikalliseen juttuun tai muuta, joten tässä tapauksessa on Kimi Chips Poker. Joten mähän sanoin, että meidän kannattaa lentää tänne, koska mä oon pelannut pokeria. Nyt aletaan tulla jo semmoisiin nopeuksiin, että noin laitetaan ensimmäinen vaihe flapseja ja chipsissä jarrutellaan 170. Mutta muuten tässä ei nyt vähän aikaan taas tapahdu mitään, joten palaamme asiaan ihan kohta. Wow! Oho! Pikkunen sivuttaistuuli. Aika hurja. Toivottavasti kaikilla oli oikeesti ne turvavyöt. Muuten olisi saattanut sattua. Käännymme juuri kohta kohti Suviita, tai itse asiassa ohitamme Suviin. Ja näin ollen käännymme kohti meidän lopullista lähestymistä. En osaa olla havaitsematta, että sumu on edelleen aika tukeva, mutta sillä aikaa kun olitte poissa, olen laittanut autobreakin päälle. Flapseja ollaan
lasketeltu sitä mukaan, kun on hidastettu vauhtia. Täällä ei ole mitään, mutta laskeutumisvalot on päällä. Ja kun on pimeätä, niin mä laitoin näihin paneeleihin vähän valoa. Ja olikohan muuta? Kyllä mä ehkä on jotain muutakin konfaillut laskeutumista varten, mutta pääsääntöisesti ollaan tällä hommaa hoidettu. Eli meidän lähestymis on Hamig Yogmu koko ajan laskien ja hidastellen. Ja sit meidän pitäisi tulla viimeisessä olla sitten semmosessa tilanteessa, että voidaan tuoda se käsin tonttiin. Joko sillä tavalla, että tulee rysähdys ja simulaattori ilmoittaa, että you have crashed. Tai sitten kuuluu semmonen pyörien asfalttia koskettava kiva ääni. Mä toivon sitä optiota. Jogmussa vielä pidetään vauhtia siinä 170, mutta sitten tiputetaan se sinne meidän referenssinopeuteen, joka muistaakseni oli... hetkinen, se löytyy täältä. Se on 142, näin muistelinkin. Ja tosiaan tällä tavalla vaihdellaan tämän augmentoidun ja oletus lentotietokoneen välillä. Ja mä taisin jo mainita sen, mutta tää on aika impressive lentotietokone siihen, että tää tulee ei nyt ilmaiseksi, mutta ilman lisämaksua mukana. Se on aika kova. Okei. Hamigiin on 1 minuutti, sitten Jogmuun ei varmaan sitäkään, jonka aikana tiputetaan tota. Mut mä aion itse asiassa tehdä niin, että mä varmaan... Tässä on niin paljon nyppylöitä ympärillä, että mä en varmaan uskalla. Katsotaan, näkeekö täältä yhtään paremmin? Ei. Mä en varmaan uskalla laittaa kauheesti tätä nopeampaa laskeutumista, koska sit jos rysäyttää vuoren seinämään, niin se on aina vähän harmillista. Ei muuta kuin vähän, mutta silti. Meidän nokka on vähän naama ylöspäin, koska meillä on flapseja. Tuolla on joku lentokenttä, mutta se ei ole meidän, onneksi. Jos olisi, niin sit tulisi kyllä vähän hätä, että mikäs juttu tää oli. Mut joo, nopeuden tiputtaminen samaan aikaan, kun tiputtaa korkeutta, niin on ymmärrettävästi kohtuuvaikeata, koska siinä vapautuu aika paljon potentiaalienergiaa, kun tullaan 10 kilometriä taivaalta alaspäin. Mutta eiköhän se siitä sitten. Ranve 4500. Tää on oikeesti aika... Mulla ei ole edes mitään maksettua lentotietokonetta, joka näin hienosti ohjaa meidät alas. Ehkä se sitten tarkoittaa sitä, että tämä on epärealistisen hieno, mutta jotenkin on hankala uskoa, että jos joku työkalu on toteutettavissa, niin että se ei olisi käytössä oikeassa elämässä. Ja tuolla näkyy Las Vegasin kaupunkia. Sekin on aika siistiä, että täällä on... No, semmoista kyllä on tuolla FSX:ssäkin, että kaupungit on siellä, missä kaupungit on ja muuta, mutta kyllähän tää valaistus ja pilvet ja ympäristö noin muutenkin on aika vielä paljon edistynyt. Nyt mun muuten pitää tiputtaa nopeutta tuonne meidän referensseihin. Ja
4500 ollaan nyt, mut nyt sitä on tarkoitus ruveta tiputtelemaan, sillä me ollaan menossa 2300. Ja tuolla on itse asiassa meidän tuo kiitorata tuli just sopivasti näkyviin. Just sopivasti viskoo tuuli, että olisi mahdollisimman kuumottava laskeutua. Lasketaan meidän laskutelineet. Pudotellaan flapseja sitä mukaan, kun vauhti tippuu. Lapsi täysillä, laskutelineet alas ja autopilotti pois. Mä annan autotrottlen kuitenkin hallita meidän nopeutta. Noi sinisemmät viivat on taksiteitä. Tuo valkoisen viivan osoittama on tai valkoisten valoviivojen reunustamat on kiitoteitä ja todella miellyttävän vähäistä tuulta. Luulen, että me tullaan aikaista tyylikkäästi vähän liian matalalla, mutta mieluummin tuon vähän liian aikaisin vähän liian matalalle, kun että sitten täytyy tehdä hillittön kamikatsesyöksy ihan viime hetkellä. Kohti. Autothrottle pois. Landing gear, landing gear, landing gear, landing gear, landing gear. Landing gear, landing gear, landing gear. Landing gear, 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 landing gear. Kyllä se on maassa. 300. Ja nyt ei tulla liian nopeasti alas, vaikka meneekin vähän pitkäksi. No. Mikäs tätä nyt oikein vaivaa? Landing gear, landing gear, landing gear. Landing gear, landing gear. Okei, okay, me ollaan maassa. Eiks meil... Landing gear on off! The fuck? Noin, niin se on down. No. Oh, ja se peitti se, mut hei. Mä silti sain koneen ehjänä alas, tai no niin ehjänä kuin nyt voi. Aikas tylee. Vähäks opin jotain uutta. Vähäks pistetään moottoreista tehot pois. No nyt me ei kai sitten rullailla tonne terminaaliin. Aika tyylikästä, että se peitti just ton kohan ja mä oon silleen, että mitä landing gear, landing gear, landing gear. No. Voi sen koneen laskeutua näinkin. Tosiaan tää ei ollut crash, koska jos tulisi crash, niin tää sanoisi, että you have crashed, ja sitten se heittää meidät takaisin alkuun. Sovitaan, että niissä oli joku vika. Jenkeissähän varsinkin nykyisin, kun presidenttikin antaa hyvin epämääräistä informaatiota, niin me sovitaan, että American on nyt sitten tehnyt tällaisen virallisen totuuden asiasta, että ne oli vialliset, mutta sankari pilotti sai silti koneen turvallisesti maahan ja kukaan ei loukkaantunut, mutta
tämä kone tuskin lentää koskaan uudestaan, mutta se on ihan okei, koska kohta tulee varmaan uusi beta ja siinä tulee tietysti uusi oletuskone ja näin on. Hei, katsotaas. Tässä on, nyt mä muistinkin, että tässä on hetkinen, täällä on toi replay. Saattaa olla, että mulla jopa hetken onne. Laskutelineet on lähtenyt tulee alas, koska mä painoin sitä nappia sen verran moneen kertaan. Tietysti se, kun sä sanoit landing gear, niin se, joo, lähti tulee alas, meni takaisin ylös. Se oli se vika niissä. Niin, se kyllä oli vihje siihen, että mut kun mä mielestäni painoin ne oikeaan asentoon, niin näin voi käydä, jos lähtee lentämään konetta ilman, että on mitään kokemusta siitä aikaisemmin, mutta kato, kuinka pehmeästi tulee. Tää ei sano, että crash, mutta oikeassa elämässä kyllä palaset lentelisi aika lailla. Jäi varmaan kyllä ihan näin sulavasti liirrettäis vaan, eikä todellakaan tarvitsisi käyttää engine reverseja siihen, että pysähdytäänkin. Mut hei. Hyvin omalaatuinen, mutta hyvin taitava laskeutuminen.